täällä meidän suklaa pähkinävoikakku. Tämmöistä mä en ole koskaan ennen tehnyt. Katsotaan mitä tässä tuli. Kattokaa kuinka ihana nimiäisherkkutarjoilu meillä on. Nää on kakkutikkareita ja makaroneleivoksia. Mä haluaisin maistaa kaikkea. Se saa varmasti maistaa kaikkea. Ihan kaikkea. No niin, mä oon valmis, kun sä oot. 10 minuuttia, myös. Nyt lähdetään. Eikö sun pitänyt aloittaa? 10 minuuttia alkaa nyt tuijotuskilpailu. Okei. Okay. Eikö se tuijotuskilpailu, että tuijotetaan toisin? Okei, okay, no niin, sit lähtee. Okay. Tervetuloa meidän uuteen videoon, joka sattuu olemaan nimiäisvideo. Tänään me puhutaan vauvan nimestä, jonka hän on juuri saanut. Ja kerrotaan ylipäätään, että minkälaiset nimijuhlat me järjestettiin. Mitä me syötiin, mitä meillä oli vähän tarjottavaa. Ja mitä vauva sai lahjaksi. Tästä tulee mahtava video. Mulla on hyvä fiilis. Nyt lähdetään. Let's go! Näytetäänkö ensimmäisenä tämä vauvan asu? Tämä on historiallinen asu. Suoraan 80-luvulta. Onko se 80-luvulta? On! 80-luvun alkupuolelta. Kun Suomen ensimmäiset halloranit sai nimen. Ja tässä vielä lukee Design Finland Tampere. Kela. Tässä mekossa siis Thomas ja hänen veljensä on kaikki saanut nimen silloin 80-luvulla. Ja sitten meidän kaikki lapset on saanut tässä nimen. Niin, ja se on edelleen samassa kunnossa kuin mitä se oli silloin niitä 80s. Niin, pieniä tahroja on kyllä ehkä tullut. Niin, jokainen lapsi jättää oman pienen merkin. Jotkut vähän eri paikkoihin. Ja sitten tähän mekkoon on kirjailtu kaikkien tässä mekossa nimensä saaneiden lasten etunimet ja syntymäajat. Ja tämä on vasta tehty lisäys täällä. Onko tämä niinku paikallinen nainen, joka niinku käsin kutoo ne sinne ne nimet, joka on ihan mielettömän upeata. Niin on. Ja sieltä on hauska sitten joskus vuosien ja vuosien päästä katsoa, että minkä nimisiä lapsia niin on saanut nimen tässä mekossa. Just niin. Ja etenkin kun me halutaan valita myös katsoa sellaisia nimiä, jotka kulkee suvussa menee ja näin, niin sitten kela, kun meidän on aika antaa tämä meidän lapsille, kun me saadaan lapsenlapsia. Me haluttiin pitää mahdollisimman semmoiset pienet ja rennot juhlat, semmoiset, mitkä on helppo ja mukava järjestää, ja kutsuttiin vaan isovanhemmat ja sisarukset ja kummit paikalle, että meillä oli varmaan se ehkä 15 vierasta. Sä teit kaksi todella hyvää piirakkaa. Savuporopiirakkaa ja pinaattifetapiirakkaa. Joo. Ja mutta eikö me myös ulkoistettu vähän niin kuin nämä kakkuhommat tälle yhdelle haminalaiselle yrittäjälle, joka on ihan sairaan lahjakas tekemään suklaakonvehteja ja käsin tehtyjä juttuja, niin se teki meille sellaiset kakkutikkarit. Ja osa niistä oli sellaisia yksisarvisia. Niin loistavia. Ne on niin kauniita jo pelkästään, että sen takia mä haluan tilaa sieltä. Ne on hyvänmakuisia ja tosi nättejä. Ihan niin juhlatarjottavia. Mutta me tehtiin myös tämmöinen sun tekemä suklaa. Se oli semmoinen niin kuin mud cake-tyylinen suklaakakku. Sikana suklaata ja tosi semmoinen makea ja täyteläinen. Pähkinävoita. Se oli tosi hyvää, mutta sitten lasten sanoin, että onpa rumakakku. Mä naurattaa se edelleen. Niin, se on vähän silleen, että kun sulla on tällaisia ihania yksisarvisia, jotka käsin tehtyjä koristeita, niin sitten se äidin kakku yhtäkkiä näyttää jotain muuta. Mä oon siellä niin kuin sun takana lapsille. Niin. Siis varmasti tosi hyvä äiti. Ja siis, olihan se hyvää. Oli hyvä. Oli. Me jauhettiin Titan kanssa kahvipavoista kahvit valmiiksi, ladattiin kahvinkeittimet ja teekeittimet. Meillä oli kaikki niin kuin valmiina, että kun vieraat saapuu paikalle, napit ja uunit päälle, piirakat odottaa ja kaikki on niin kuin täydellistä. Ja sitten tuli kaikki vieraat paikalle. Mutta ennen kuin alettiin syömään tai juomaan kahvia, niin me pidettiin se, niin kuin se varsinainen seremonia, nimen julkistaminen. Eli voiko sanoa, että se virallinen osuus. Joo. Ja me oltiin etukäteen kirjoitettu semmoiset pienet tarinat jokaisen nimen takaa ja tulostettu ne ja kääritty rullalle. Ja meillä on itse asiassa ollut perinteenä näissä meidän lasten nimiäisjuhlissa, että kummit saa lukea nämä nimet. Kun me ollaan nimi aina annettu kolme nimeä ja kummeja on kolme, niin jokainen kummi on saanut kunnian lukea sitten yhden nimitarinan ja paljastaa sen nimen kaikille. Ja just siinä järjestyksessä, kun mitä ne julkaistaan, eli ensimmäinen nimi, toinen nimi ja kolmas. Sä laitat sellaiset pienet numerot niihin kääreihin, että sä tiedät, että kuka lukee missäkin järjestyksessä. Ja Isla sai sitten kunnian viedä kummeille nämä nimikääröt. Tässä on numero 1. Luet sä ykkösen, mä luen kakkosen ja sitten sä luet kolmosen. Ensimmäinen nimesi on lyhennelmä eräästä muinaiskandinaavisesta nimestä.
Nimitutkimuksen mukaan nimen alkuosa viittaa muinaisen germaaniheimon palvomaan hedelmällisyyden jumalaan, ja nimen loppuosa merkitsee rauhaa ja kauneutta. Sinun vanhemmillesi nimi merkitsee rohkeaa ja suurisydämistä persoonaa, jollaiseksi he toivovat sinun kasvavan. Ensimmäinen nimesi on Inka. Me tosi pitkään väännettiin keskenään, että mikä tämä nimi, tämä ensimmäinen etunimi tulee olemaan. Mm. Koska oli tosi paljon hyviä tärpejä, ja sitten oli tosi paljon nimiä, mitä me ei missään nimessä voida ottaa. Ja meillä oli tosi erilaiset näkökulmat siitä, että minkä tyylistä nimeä nyt haetaan. Ja... Niin, ja sitten siinä on myös se, että mikä ihminen tai kuka sulla tulee ensimmäisenä tästä nimestä mieleen. Mm. Että sun pitää olla myös silleen, että sun kaveripiirissä tai siinä ympyrässä ei ole toista tällaista nimeä, tai että mulla ei ole, ja miten se sopii, ja sitten niinku näiden muiden sisarusten kanssa, niinku onko siinä semmoista jotain, että näissä on jotain vivahteita, samanlaisuutta, miten se menee englanniksi, taittuu, ja siinä oli paljon tällaisia tekijöitä, jotka sitten täyttyi. Inka oli semmoinen nimi, mistä me alusta saakka tykättiin molemmat, mutta se jätettiin vähän niinku odottamaan, ja sitten me niinku harkittiin tosi montaa muuta nimeä, mutta sitten lopulta me palattiin takaisin siihen ykkösvaihtoehtoon jotenkin. Niin. Ja sitten se vaan niinku sopi hyvin. Niinku. Sitten on Isla, on Asta, on Inka. Ne on kyllä tykkään tosi paljon. Niin tykkään. Ne on niinku nyt jotenkin kaikki ovat sopusoinnussa. Jospa mä luen nyt sen toisen nimen. Okay. Tätä ei tiedä kukaan. Toinen nimesi tulee suvusta. Nimitutkimuksen mukaan tämä nimi on alkujaan peräisin kreikan kielen sanasta Helios, joka merkitsee aurinkoa. Mm-hmm. Kyseinen nimi on vauvan Australian isoisän isoäidin nimi. Meillä on ilo ja kunnia jatkaa suvun nimiperinnettä. Toinen nimesi on Ella. Ella on tosi kaunis nimi. Me tunnetaan tosi monta ihanaa Ellaa, hyvää Ellaa. Mutta tämä on just semmoinen nimi, että hei, jos me vaan voidaan ottaa meidän sukujuurista ja sukupuusta sellaisia nimiä, jotka me viedään mukanamme tänne tulevaisuuteen, niin Ella oli kyllä tosi mahtava. Mä vielä pitkään mietittiin, olisiko Ella etunimi. Mutta se on Inka Ella. Okei. Kolmas nimesi viittaa Halloranien kaukaisiin sukujuuriin Irlantiin, jossa alkuperäinen kelttiläinen nimi merkitsee helmeä. Kela. Nimitutkimuksen mukaan tämä nimi kuvastaa toivottua lasta, uhmakasta luonnetta ja meren rakastajatarta. Mm-hmm. Sinun vanhemmillesi nimi merkitsee vahvoja luonteen piirteitä ja seikkailun haluisuutta, joita he haluavat sinulle opettaa. Kolmas nimesi on Merida. Siellä oli. Merida. Inka, Ella, Merida. Halloran. Sen jälkeen siirryttiin sitten kahvipöytään, juotiin kahvia ja teetä ja syötiin kakkuja ja herkuteltiin ja monta kierrosta sai ottaa niin paljon kuin vaan jaksoja. Tuntuu, että se on aina eka lapset istuu tähän näin ja sitten ne ahmii, mikä jaksaa. Sitten ne lähtee juokseen pitkin taloa ja sitten tulee aikuiset. Mutta se oli kiva, että oli lapsivieraitakin, niin sitten niin meidän lapset viihtyi hyvin, että täällä alkoi heti piiloleikit. Ja... Joo. Sitten kun oltiin syöty ja juotu, niin lapsethan siinä jo meitä alkoi hoputtaa, että joko nyt avataan lahjat, avataanko lahjat. Mm-hmm. Sitä ei oltu mitenkään suunniteltu, että ne avataan siinä yhteisesti tai tälleen. Mm-hmm. Mutta toisaalta se on niinku kiva. Kun mä oon jossain juhlissa, niin minusta on aina ihana nähdä, että mitä niinku niin. se juhlasankari saa lahjaksi. Niin. Että se on niinku oikeastaan ihan hauska ohjelmanumero se lahjojen avaus. Että sitten me siinä avattiin lahjat. Tästä moni voi saada jotain vinkkiä, jos on itse kummilapselle. Tulevalle kummilapsille ostamassa jotain, niin ehkä näistä saa jotain vinkkiä. Niin, ja siis mehän ollaan nyt parin viikon päästä menossa kummeiksi, tai minusta tulee kummi, pienen pojan kummi, ja mä en ole vielä osta lahjaa, että jos teillä on jotain tosi hyviä vinkkejä, että mikä on ollut paras mahdollinen kummilahja, niin voi tuonne kommentteihin kirjoittaa, koska mä kaipaisin nyt vinkkejä, niin. että mikä voisi olla kiva juttu. Ja nämä, mitä me nyt esitellään, niin me ei voida näistä ostaa minkäänlaista vastaavaa, koska nämä on nyt käytetty. Niin. Meidän pitää keksiä jotain ihan uutta. Tässä on tämmönen. Me itse asiassa oli kaksi pehmolelua, otetaanko toinenkin. Oi, kela, no, mikä pehmoset. Tuuri. Kun on niin kuin meidän kaikkia lasten ensimmäiset jutut on ollut Nalle ja Pupu. Bunny ja Teddy. No se niin. on varmaan aika yleistä, Veikka. Kaikki ehkä ne ajaa. No nyt on, tälläkin on Bunny ja Teddy. Mutta nämä on ihanat. Mikäs tää on? Täällä on tämmönen
Tämä on tämmöinen huppupyyhe. Tämä on ilmeisesti pentikin. Onko se karhu vai pupu? Mä luulen, että tämä oli laama. No kun kato, kun se korvat on näin, niin se on niin kuin laama. Mun mielestä tämä naama on... Onko se koira? Laama. Tai se on varmaan nalle. Niin, mutta miksi sillä on näin pitkät nämä korvat? No, mun mielestä se on laama, kun on näin. Täällä on kivat tämmöiset käsijutut kanssa täällä. Mutta lapsen pitää olla aika iso, ennen kuin se tätä laittaa päälle. Eli tämähän on vauvalle, eikö se nimenomaan, että se voi vaan kääriä sinne sille. No joo, okei. Mutta tämä on hieno. Ihana pehmeä, pinkki tämmöinen. Ja katos tätä. Mikäs tämä oli? Muumimuki. Tämä oli rakkausmuumimuki, eikö se ollut vielä? Mä dikkaan tästä ihan sikana. Tässä on tämmöinen tosi hyvä tämä Tove Janssonin tämä tyyli, tämä piirustustyyli tässä. Muumipeikon silmät on ihan I'm in love. Tuolla vauvan ja... ensimmäinen muumimuki. Pinkki. No on jo rakkaus. Tämä oli ehkä, mä olin niin kateellinen, kun mä näin tämän. Mä olisin halunnut tällaisen. Niin. Tämä on kyllä tosi hieno. Täällä on tämmöisiä mustia, onko näitä rottia vai hiiriä, ketkä syö juustoa täällä. Niin, mä sanoin, että rotti. Mini rodini on merkki. Joo, ja tosi juustoa. Makea. Rottia ja juustoa. Tämmöisen aikuisen koossa, please. Tämä on ihana tämmöinen vohvelikuosinen pupujussi poncho. Joo, heti kun silmä vältti, niin tämä oli puettu jo isompien sisarusten päälle ja ne juoksenteli täällä ympäri taloa. Tässä on tämmöinen ihana huppu kanssa. Ja... Mitä siellä luki jossain? Täällä korvassa lukee meidän pienin. Nyt. Ja kerro merkki vielä, kun se kiinnostaa, että jos joku tämä on tämmöinen merkki kuin Swani, eli S-W-A-N-I-E. Swanie. Tämmöinen. Prinsessamekko. Ja tämä on Sitat-merkki. Eikö se ole kiraf? Kiraf. What? Eikö tämä ole sita? Kiraf. Onko toi G? Onko toi G? Sitaf. Kiraf. Mikä tää? Noni. Täällä on vauvan ensimmäinen reppu. Oi vitsi. Tää on tämmönen kettureppu, tämmönen perinteinen, mutta tämmöisessä minikoossa. Klassikko. Joo. Tää on mun mielestä tosi hyvä idea. Mä en oo ennen kuullut, että antais niinku vauvalle lahjaksi repun. Tosi hyvä idea. Mun mielestä oli tosi hyvä. Joo. Jatkoon. Oh, eipä se unohdeta. Tämmönen ihanan pinkki lahjakortti. Tässä oli ideana, että voidaan ostaa, mitä itse tarvitsemme tai mitä vauva tarvitsee tuolta S-ryhmän paikoista. Niin, oli hyvä idea. Hyvä idea. Mä tykkään. Ja viimeisenä oli meidän isompien lasten ainakin suosikki. Hei hei, demo-efekti. Noin. Tämmönen soiva korurasia. Ihana klassinen musiikki. Ja sitten täällä oli vauvan ensikoru. Sä voit näyttää sen. Tää pitää kyllä ehkä laittaa... Kuin siisti. Niin ja ensikoru vähän tää on hieno. Onko tää niinku jotain hopeeta? En mä tiedä mitä se on, mutta se on mennyt solmulle kyllä nyt aika pahasti. Tää on niinku nää, kun ne isosiskot luuli, että nää on syntymäpäiväjuhlat for everyone. Niin sit kaikki lahjat on for everybody. Kun ei Inka niitä nappannut tai mitään, kun se on vielä niin pieni. Mut saatiin tämmönen yksisarvinen... hopeinen sirokaulaketju. Eli tämä yksisarvinen on niinku hopea, mutta sitten silloin sen sarvi on niinku kullankeltainen ja sitten silloin pinkkiä, roosanpunasta ja turkoosi värisen niinku tuossa hevosen harjassa. Super siisti ja tyylikäs pieni makea. Ja tämä on ihana. Niin, siis korurasia kelaa. Ja näitä saa varmaan jostain koruliikkeestä tai jotain. Joo. Oli tosi kivat juhlat, aivan ihanat lahjat. Ja mikä tärkeintä, ihana nimi. Mä olisin sanonut, mitä tärkeintä, hyvä seura. Sille, että saatiin vauvalle ihana nimi. No niin, kuin... jengi niin kuin, tuli keskenään toimeen ja oli semmoinen... toimeen olisi jotain niin. Niin, oli vähän se, anna mulle se vauva tai jotain. Kaikki oli mukavia, hyviä ihmisiä. Mulle tuli semmoinen tosi hyvä fiilis, että ihan kuin meidän perhe olisi nyt vähän sen suurempi. Niin kuin, nyt siihen on... tuli lisää, nämä kummit tuli tavallaan osaksi meidän perhettä. Joo. Mulkin tuli semmoinen hyvä fiilis, että valittiin oikeat ihmiset tähän niin kuin meidän ympärille. Joo. Sydän on taas vähän sen suurempi. Ja nyt, se ei ole muuten ollut kovin helppoa, kun ollaan pyöritelty näitä eri nimivaihtoehtoja näille isosiskoille, että hei, koitetaan pitää tämä nimi salaisuutena. Sitten kun vieraat tulee tänne, niin sitten mä piirsin tämmöisen kortin Inkalle ja sitten, daddy, mä melkein sanoin sen nimen. Mä katson muita vieraita. Ei se mitään. Ei se, hyvä.
Mäkin meinasin möläyttää äsken. Ding! Että ainoat, jotka ties nimen etukäteen, taisi olla niin kuin päiväkodin aikuiset. Että Isla sanoi, että hän on vähän kertonut. Niin. Sitten mä sanoin, mutta mitäköhän se on kertonut. Ja mitä, kun niitä oli paljon vaihtiksia, mitä pyöriteltiin. Mm. Joo. Mutta se on nyt siinä. Mm. Nyt niin kuin aika menee niin sikanopeasti. Nyt meillä on niin kuin kolmas tyttö tässä perheessä. Ja nyt hänellä on nimi. Ja kohta se ajaa jo pyörää. Ja... Kiitos kaikille teille, kun katsoitte tämän videon. Kiitos. Ja me nähdään ensi videolla. Nähdään. Heido. Moikka. Bye bye.